No niin, oikein hyvää päivää. Yksi tuottele show ja Mikin ääressä Vos Korhonen. Tällä kertaa vähän pakkasen puolella ollaan kuvaamassa. Vieressäni seisoo elävä kiekkolegenda Jari Jääskeläinen. Ja tässä Tipsit tuottele jakso puhutaan hieman kiekkootteluista, tapahtumina ja miten se homma on kehittynyt vuosien varrella. Ja Jari on ollut kiekkoproona jopa 14 vuotta, niin miten ottelutapahtumat on kehittynyt siinä ajasta No joo, jos miettii sitä, kun itse aloitti pelaamaan isojen poikien kanssa 2000-luvun alussa, niin se oli aika sitä jääkiekkoa ja eikä ollut oikeastaan juurikaan mitään muuta virikkeellä mallilla, että jääkiekko edellä mentiin. No, pikkuhiljaa rupettiin tuomaan sellainen showmeninkin mukaan kaikkea valoshouta ja totta kai sitten näitä nykyään kaikista Alestormaa löytyy nämä Jumbo Screen, mitä pystyy aktivoimaan katsojia tosi hyvin ja tanssitytötkin on yleistynyt siinä 2000-luvulla aika kovasti ja kaikkea vähän semmoista karnevalimeininkiä tullut, sitä Amerikka-meininkiä tullut tuohon kotoiseen SM-liigaankin, niin se on ollut varmaan se isoin muutos ja yritetty vähän, että osallistuttaa katsojia siihen, niin kuin, siihen feelingin tekemiseen. Fudiksen puolella meilläkin asiakkaita, niin me välillä ihmettelemme koko ajan matseissa, että siellä ei hirveästi niinku musaa soiteta niinku kesken ottelun ja ei ole semmoista niinku kunnon semmoista niinku sirkusmeininkiä siinä. Ja kiekkopuolella se on taas niinku tosi isossa roolissa. Niin miten niinku pelaajan näkökulmasta, niin miten isossa roolissa niinku musaa on esimerkiksi ollut osana sun tapahtumia ja otteluja? Tosi suuressa roolissa. Ilman musiikkia niin se olisi kyllä aika hiljaista ja se on semmoinen fiiliksen nostattaja ihan niinku sitten alkuverittelystä eteenpäin ja miettii sitten, kun pelissä on tärkeitä hetkiä, niin kyllä se joku syttyy aina, kun tulee joku hyvä biisi, niin kyllä se on iso osa varsinkin sitä lätkätapahtumaa. Joo, mä haluaisin nostaa tämän sen takia, kun mun mielestä moni laji voisi ottaa mallia kiekosta tavallaan siinä niin tunnelman nostamisesta, että se on niin kuin musta mahtavaa viihdettä ajatuksessa ihan pois niin katsojankin roolissa ja näin, mutta miten sitten niin kuin matsit, kun miettii niin tapahtumina itsessään, niin miten ne sun mielestä niin kuin tällä hetkellä on, niin kuin, missä ne makaa ja mikä on niin kuin hyvää niin kuin sen kuluttajan näkökulmasta katsottuna? Minkälaisia konkreettisia virikkeitä siinä on vaikka tuotu perheen näkökulmasta tai yhteistyökumppanin näkökulmasta? Totta kai mun mielestä on parempaan suuntaan, että on sitä karnevalia kaikille tarjolla jotain, että esimerkiksi otetaan lapsiperheitä huomioon. Pelaajatapaamisia otteluiden jälkeen, kuten tuossa ennen kuvauksia puhuttiin, ne on isoja juttuja. No, että on kaikkia virikkeitä. Sitten esimerkiksi yhteistyökumppaneiden kanssa voi olla jotain tapahtumaa järjestää yhteistyökumppaneiden kautta jotain juttuja, tiettyjä rasteja tai jotain muuta vastaavaa sen hallinkin ajatellen ja muuta. Että se on iso homma ja mun mielestä sitä pitää viedä enemmän eteenpäin. Mitä se on ollutkin, mutta oikeaan suuntaan kumminkin ollaan menossa. Miten sä kerrot aikaisemmin tästä yksittäisestä tempauksesta, vähän niin kuin rallipuolen jutuista, niin se taisi olla aika suksee. Mikä keissi se oli? Joo, se oli, siitä on jokunen vuosi aikaa, mutta Jypi tekee Nesterallin kanssa yhteistyötä, niin oli rallisimulaattori tuotu hyvissä ajoin ennen peliä paikalle ja sinne pääsi katsojat testaamaan ja haastamaan. Muista Mikko Hirvonen oli silloin paikalla, niin haastamaan rallilegendaa, niin kaikkia tämmöisiä tempauksia, niin saa kansaa liikkeelle ja sitä kautta ihmiset on iloisia ja tuo hyvää fiilinkiä sen haltuun. Voi olla niin kuin tapahtumaa sisällä. No juuri näin, go-brandingia parhaimmillaan. Just näin. Hei, tää oli tiukka 5 minuuttia vaattiarallaa. Kiitos Jari sun ajasta ja ajatuksista ja todennäköisesti sut löytää tällä kertaa tai tällä hetkellä katsomon puolelta, kun ei enää välttämättä areenan puolelle päästetä. No joo, niin pelit on pelattu, että tehdään muita hommia, mutta niin katsomasta aina silloin täällä löytyy. Hei, mahtavaa. Ei muuta kuin Tsemi tulevaa ja Tsemi Jypin jengille. Koskoronen kiittää ja kuittaa ja nähdään seuraavassa jaksossa. Jees, moro.